siis silloin, kun sä oot vielä hengissä. Ja äläkä unota sinne sun kuolinvuotelle. Sä et tiedä, koska sä kuolet. Sä oot, vaikka olisit kuinka nuori, tällä hetkellä, sulta voi päästä katkeen verisuoni tai sydän lopettaa toimintansa ihan yhtäkkiä. Älä odota huomiseen. Teet tänään se päätös lähteä seuraamaan Jeesusta. Annat koko elämässä hänelle, hänen käsinsä. Niin sä voit nähdä, kun sulta kaiken maailman kiroukset sun päältäs kaikkoa. Niitäkin monilla ihmisillä on. Mä ainakin itse huomasin silloin, kun syntielämässä olin, niin mulla oli semmoista, että mä en pystynyt elämässä niin saamaan aikaiseksi yhtään mitään. Mä olin vaan kuin elävä kuollut. Mikään ei elämässä toiminut, mutta sen jälkeen, kun Jeesuksen tykö tuli, niin rupesi elämässä asiat lutviutumaan, ja kun Jeesus ohjaa, niin sulla on oikeasti tarkoitus elämällä, ja Jumala on luonut sinut tietystä syystä tähän maailmaan. Sulla on tehtävä tässä maailmassa, ja kun sä tuut Jeesuksen tykö, niin se rupeaa pikkuhiljaa sitten selkenemään, ja Jumalan sana pysyy, on ja pysyy, Raamattu on ja pysyy. Me ei voida sitä muuttaa. Jumalan sana on ikuista. Ja tosissaan ne lait, mitä sinne on laitettu, niin me ei ihmiset voida niitä muuttaa miksikään. Ne pysyy. Ja mä luen täältä nyt vähän roomalaiskirjaa kirjeestä teille Uuden testamentin puolelta vähän Jumalan sanaa, koska te harvemmin tätä kuulette. Katsotaan, kun saadaan tätä kiinni. Minä en häpeä evankeliumia. Sillä se on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle uskovalle, juutalaiselle, ensin myös kreikkalaiselle. Siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin on kirjoitettu, vanhurskas elää uskosta. Jumalan viha ilmestyy taivaasta, kaikkia ihmisen jumalattomuutta ja vääryyttä vastaan, niiden, jotka pitävät totuutta vääryyden vallassa. Se, mitä Jumalasta voidaan tietää, se on kuitenkin ilmeistä heidän keskuudessaan. Onhan Jumala ilmoittanut sen heille, sillä hänen näkymättömät ominaisuutensa, hänen iankaikkinen voimansa ja jumaluutensa ovat maailman luomisesta asti ymmärrettävissä ja havaittavissa hänen teoissaan. Siksi he eivät voi mitenkään puolustautua. Vaikka he ovat tunteneet Jumalan, he eivät ole häntä Jumalana kunnioittaneet eivät kiittäneet. Vaan heidän ajatuksensa ovat käyneet turhan päiväisiksi, ja heidän ymmärtämätön sydämensä on pimentynyt. He väittävät olevansa viisaita, mutta ovat tulleet tyhmiksi. He ovat muuttaneet katoamattoman Jumalan kirkkauden katoavaisen ihmisen lintujen ja nelijalkaisten ja matelioiden kuvan kaltaiseksi. Sen vuoksi Jumala on jättänyt heidän sydämensä himoissa saastaisuuteen häpäisemään keskenään oman ruumiinsa. He ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua enemmän kuin luojaa. Häntä, joka on iankaikkisesti ylistetty. Aamen. Sen tähden Jumala on jättänyt heidät häpeällisten himojen valtaan. Naispuoliset heistä ovat vaihtaneet luonnollisen yhteyden luonnon vastaiseen, ja samoin miespuoliset ovat luopuneet luonnollisesta yhteydestä naiseen ja kiihkoissaan syttyneet toisiinsa. Miehet ovat harjoittaneet riettoutta miesten kanssa ja ovat villiintymisessään saaneet itsensä sen palkan, mikä pitikin saada. Koska heille ei kelvannut pitää kiinni Jumalan tuntemisesta, Jumala jätti heidät kelvottoman mielen valtaan tekemään sopimattomia. He ovat täynnä kaikenlaista vääryyttä, pahuutta, ahneutta, ilkeyttä, täynnä kateutta, murhan himoa, riitaa, petosta ja pahan ilkisyyttä. He ovat juorujen levittäjiä. He ovat juorujen levittäjiä ja pahan ajattelijoita ja panettelijoita. He vihaavat Jumalaa, ovat väkivaltaisia, ylimielisiä. Kerskailijoita ja pahankeksijöitä, vanhemmilleen tottelemattomia, ymmärtämättömät ja epäluotettavia, rakkaudettomia ja armottomia. Vaikka he tuntevat Jumalan vanhurskaan säädöksen, että ne, jotka sellaista tekevät, ovat ansainneet kuoleman, he eivät ainoastaan itse tee niin, vaan myös osoittavat hyväksymisen niille, jotka tekevät samoin.
Eli tässä siis sanottiin, että nekin, jotka hyväksyvät esimerkiksi homoseksuaalisuuden sun muun toiminnan, niin he ovat ihan yhtä syyllisiä siihen syntiin. Mutta Jumala voi vapauttaa meidät ihan kaikesta synnistä. Oli se mikä tahansa synti. Mutta tosiaan tässä oli aikamoinen lista kaiken maailman pahoja tekoja, mitä ihmiset tekevät, kun he hylkäävät Jumalaa, eivätkä usko Jumalan tekoihin eikä Jumalan sanaan. Siellä oli panetteluja ja ilkeilyä ja sun muita juttuja, niin voi vaan ainoastaan sanoa, että teidän pitää lukea Jumalan sanaa ja ottaa selvää, että mitä se Jumala ihan oikeasti on mieltä asioista, mutta Jumala voi auttaa meistä joka ikistä ja hän haluaa auttaa meistä joka ikistä. Ja Jumalalla on tosissaan tahto vapauttaa ja pelastaa ja parantaa ja auttaa sua sun asioissa, sun elämässäsi, kun sä tuut hänen tykönsä nöyrällä sydämellä. Jos sä haluat pysyä tässä leveällä tiellä, missä sä saat tehdä ihan mitä sua lystää, mitä sä saat haluta ja kirota ja katsoilla niitä pornograafisia elokuvia tai kuunnella sitä kaameta saastasta musiikkia ja kaikkea mahdollista, vihata, ylpeillä, sun muuta, niin sä saat toki tehdä sen valinnan, mutta sä et tuu taivaan valtakuntaa näkemään silloin. Jumala antoi poikansa meidän tähden, että me voitais saada se rauha ja iankaikkinen elämä tämän elämän jälkeen. Ja meillähän jokaisella ruumis kuolee, kyllä se on totta, että ruumis kyllä kuolee tässä maailmassa, mutta iankaikkisuus alkaakin sen jälkeen. Meidän sielu on iäjen. Jumala on luonut sen iäiseksi. Siksi meillä monella on tahto, että haluaisi elää ikuisesti ja nuorena, koska se on mahdollista ja se on iäisyys sitten Jumalan kanssa. Tai sitten se toinen todellisuus on se, että joutuu helvettiin ja sieltä et ikinä pääse pois. Se on kaamea paikka, Jumala ei halua sinne. Se on tulikivijärvi, jossa on mato, joka syö sua ikuisesti. Se on ikuinen tuomio, semmoinen. Se on vankiselli, mistä et ikinä pääse pois, siellä ei ole mitään semmoista, mitä sä haluaisit ihan oikeasti. Sinne ei kukaan ihminen oikeasti halua, mutta suurin osa ihmisistä valitsee sen tien valitettavasti. Jumala kutsuu teitä parannuksen tekoon synneistä. Jeesuskin saarnasi sitä, että tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Eli hyvät uutiset Jeesuksesta, Kristuksesta. Anna elämäsi Jeesukselle ja hän voi pois pyyhkiä sun syntis. Hän voi kääntää sut sieltä homoseksuaalisuudesta myöskin pois. Kyllä, Jeesus pelastaa. Teistä näki heti, että te olette lesboja, by the way. Sen näkee kaukaa muuten monista ihmisistä, että jos he ovat jonkin tällaisen henkivallan alla, joka aiheuttaa sitä, että ruvetaan vaihtaa sukupuolta esimerkiksi johonkin toiseen tai uskomaan, että toinen ihminen onkin tai haluaa sitä toista ihmistä, joka onkin samaa sukupuolta, niin sen näkee jo kaukaa. Ja se ei ole mitään höpölöpöä. Itsellänikin on lähipiirissä ollut näitä erinäisiä sukupuolen vaihdos ihmisiä, sun muita homoseksuaaleja sun muita, niin sen on nähnyt läheltä. Mutta Jumala pystyy sut vapauttaa siitä. Hänellä ei ole mitään ongelmaa. Hän on kaikki valtias Jumala, mutta sun pitää tulla nöyrää sydämellä Jeesuksen Kristuksen tykö. Mä itsekin harrastin seksiä miesten kanssa ennen kun tulin Jeesuksen tykö, mutta se loppui mulla seinään, kun mä annoin elämäni Jeesukselle. Mä lopetin sen masturbaation, mä lopetin sen miesten kanssa seksiharrastamisen, mä lopetin kiroilun, mä lopetin valehtelun, mä lopetin niiden roska-elokuvien kattomisen ja TV-sarjojen kattomisen televisiosta, missä on väkivaltaa, pornoa, sun muuta kaikkea, riettauksia nykypäivänä. Mä lopetin maallisen musiikin kuuntelun, koska sielläkin on ihan selkeitä saatanan palvontaa sun muuta valheita ja kaameita asioita. Mä lopetin sen seinään, kun mä tulin Jeesuksen omaksi. Ja Jeesus voi sinutkin vapauttaa täysin. Kyllä, hän pystyy sen myöskin sinulle tekemään. Hän voi vapauttaa sut siitä tupakan poltosta, siitä viidankin juonnista ja niistä huumeiden käytöstä. Siitäkin, kun sä tulet koko sydämisesti Jeesuksen tykö. Sun pitää tulla nöyrällä sydämellä. Nöyrä sydän. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Nöyrille hän antaa armon. Se on Jumalan tahto, että me oltaisiin nöyriä ja kysyttäisiin hältä apua ja oltaisiin hänen kanssa tekemisissä. Jumala haluaa sun kanssa henkilökohtaisen suhteen. Jumala ei ole hiljainen Jumala.